Onko sinulla vaikeuksia tehdä maastavetoa perinteisellä voimanostotangolla? Se voi johtua muutamistakin asioista. Sulla on huono liikkuvuus tai sulla voi olla jonkinnäköinen urheiluvamma. Jos sinulla on näitä ongelmia tai olet aloittelija ja haluat opetella nostamaan maasta, ota tällöin trappaar käyttöön. Miksi näin? Trapparissa pääset heti painojen keskilinjalle, mikä helpottaa sinun nostamaan kuormaa luonnossa liikkeessä ylöspäin sekä nostokahvoja pystyy säätämään. Tässä kyseisessä videossa nostokahvat ovat tankolinjan yläpuolella, jolloin pystyt nostamaan noin 10 cm korkeammalta. Tangon pystyy myös kääntämään ylösalaisin, jolloin nostokorkeus on normaali. Myös monet urheilijat suosivat trappaaria, koska he pystyvät nostamaan niin sanotusti valmiusasennosta maastavetotekniikkaa. Jos sun salita löytyy tämä tanko, testa ihmeessä.